Oikein mukavaa perjantai-päivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Mitähän hittoa? Mitähän hiton hittoa? Mielenkiinnolla odotan, että minkälainen makuelämys on joulunakki, omena inkivääri. Ihan lihaisa systeemihän tämä vaikuttaisi olevan. Siinä on todellakin joulunaggelsoni. Ja arvatkaa mitä sinappia. Ui. On. Ja on. Ei kun maistelemaan. Ja muistakaa rakkaat toverit, ystävät, illalla 10 aikaan suurella todennäköisyydellä 10 aikaan kokeillaan taas pienoinen. Ei, vaan mä en sipahta. Pikkunen haistelu. Ehdottakaa pelejä. Nyt hei, tehdäänpä silleen. Katsojat päättää, mitä pelejä pelataan. Näin on. Kuva. Omenaa kyllä maku nystyräni ei havaitse, mutta pienoinen snadi inkiväärin vivahde on kyllä havaittavissa. Kyllä maistaa ja suussa on semmoinen tuntuma, että on oikeasti lihaisasta nagista kysymys. Ei ole jauhosysteemeitä. Hieno kuvaakin. Oli pikkusen niin kuin epäilyksiä, että minkälainen on, mutta Yllättävän hyvä. Arvosanaksi joulunakille 3,85/5. Kyllä, ihan jees. Näin, tämmönen pikainen testin tynkä ja ihmettelyn tynkä tähän perjantai-päivään. Muistakaa illalla 10 aikaan tulkaapa ehdottelemaan pelejä, mitä haluatte, että pelaillaan.